Thank you. Ulkona porukkaa täältä. Kuulostaa hauskalta. Ja vitun pahaskuses. Oikeesti. Miinä tappoi jonkun, uskomatonta. Yhtäkkiä tuli, mikä tää on? Joo, tää M4A1. Wow. Mä en ampunut sitä, mutta tota... 97 killasta. Tää M4A1 tuntuu ihan mukavaa taseet tälle Iron Sighteen, mä tykkään. Tää on niin nopeen tää tämmönen lähitaisteluase. Raiskattiin sinne altaaseen. Siellä on joo, mennään kartasta. Cake dealeri on siellä joo. Vaivasta. Yes. Mä lähdin jahtaa aluksi jotain tyyppiä, joka hyppäs sinne alas, mut sit sieltä näkyy vaan lippi se suuli äkkiä. Mä päätin, että mä koitan saada edes vähän damakea ennen kuin ne raiskaa mut sen M4A1. Mä tuun sieltä kulmalta takaa. Tidium! Kuolin heti. Kaikki muut voi vaan stontaa siellä ihan tosta noin. Toisaa double killin SV-lampu mua päähän vielä. Koska toi vitun rekordi on mua edessä, kun mä yritän sniputtaa tästä snipun mun näy. Mut eutettiin sentään jotain hyvää. Kiitos. Hyvä. Tää vitu rekon oli tässä vaan niinku herb derb. Joo. Tää on 4 tyyppiä siellä viereis mestassa. Joo, siis kun meet on piirretetty ihan oikeesti. Miksi enää ovat? Anteeks, miksi sä ammu? Niin. Vai puhuks sä itteres vai vihollu siis omalla? Tälle mun tyy... Oma viistaa sinne. Ei, mä spawnan siellä kuli heti. Vittu! Joku pitäis mennä sieltä sivusta, niinku tuolla on 3 tyyppiä siinä sivussa. Ne ei tajuu, ne on ihan siellä pitää sen hallussa ja valtaa ton. En itseasiassa valtaaks, en mä tiedä, mä menen takaisin sinne. Mä kerkeen. Joo, ei ne on varmaan kuollu, kun on noin hiljasta siellä. Katsotaan mitä naatin siellä. Ei vittu, niin tulee ihan vitusti lisää. Vittu, ne on tossa automaattisesti nipuilla. RPG sai vähän damagea, mä kuolen ehkä. Ei kuole. Mä sain jonkun nelinkertaisen tapon äsken tossa massilla. Mä jältän sit... Noin, nouse ylös. Yes, kiitos. Mä osuin sitä tyyppiä, sitä vitun mummoa, jumoa. 25 killasta. M9. Jes, kiitos. Kyllä tää näköjään voitti tämä taistelu siis. Mas! What? Mas! Tää Mas. Huutaa taraa täällä. Mä otan sit nipun. Kiitin, on... Sine Crossing vai mikä? Donia Fortress. Se on se... Otan Sine Crossing, ainakin mä otan. Vittu. Mulla hittomotorin luoteen, mulla ei oo mitään niinku tässä. Joo, mullakin ei oo kona 2 lipasta tässä massissa. Joo, ja siis mulla on tässä nipun kitti. Ei oo tota... No nyt tossa sulla tee. Tää sensori kaipasin. Noni, mulla on sensori tässä niin... Vittu mennä. Okei. Tässä oli... Täällä oli tyyppi! Eellä! Siis mitä vittua? Okei. Okay. Se kuoli, se vaan kuoli yhtäkkiä. Mä en tiedä mitä se tapahtui, teki se itseäni vai ammuttiinko se mukaan jollain. Tai sydän kohtauksen. Joku oli aika tarkkaan ampuessa ja ampui vaan nyt kerran, eikä räiskimys tähän täyteen reikkiin, niin kuin yleensä kaikki tekee. Jep. Thank you so much. Kato, siellä juoksee. He vaan juoksee tonne ylös, mitäs vittuu tää nyt on? Tossa taas. Ne tulee tuolta, tänne mä nyt ammun. Niin sieltä tuli porukka. Joo, ei tossa on. Lähetään takaisin päin. Mä otan vähän helaa ensin. Joo, muuhun onneksi osunut eikä suppressa niinkin mitään kivaa. No, mulle jäi joku 30 helaa. Miten vittu, se ei tarvi ketään kylläkään. Mennetään ei. Ja kyllä se, niin. Tässä ei ollut ketään, mistä mä veikkaan, että ne tulee. Mä menen täältä. Katsotaan, jos mä saisin jotkut off guard. Mä oon täällä klasterissa jo. Just joku random paska, joka ei tajuu mistään mitään. Hei, mä juoksen tähän suuntaan. Oho, sieltä tuli joku. Oh, mä pitän mun liipäni pois. Oho, se kuoli. Jee, mä oon niin hyvä. Ei se nyt tää hätänny, vittu. Okei,
siellä taustalla. Cake dealer homo, vitun homo, sä olet homo cake dealer. Sä olet ihan vitun homo, sä on tappanut mun vittu 6 kertaa. Vittu, mä olisin bitchläppäsin sitä. Mut niin, tota meidän squadilaiset Arct Bluuta, sit oli tehty siis toi yks rekonen tekemässä animaatio siihen. Mä bitchläppäsin sen, kun mä yritin puukot takas, niin se tota niin denias sen. Se kuoli. Jaa. Se selvis. Ei vittu, noita on ihan helvetisti oikeesti. Joo, niitä onhan uskomat, mä osuttiin heti, mä spammasin. RPG meni mun yli ja tässä on niin paska kohta hyökkää. Jos päästä tuot sivusta. Vittu! Taas joku tää vitun Run X Blimpi. Se ei tajuu mitä se tekee, se vaan juoksee johonkin sun. Ai kato siellä, kiitti! Pii pii pii! Haasikon! Mä juoksen tänne! En mä tiedä mihin mä juoksen tänne. Niinku nytkin se oli juoksemassa meidän spamnille päin. Ja sit se juoksi johonkin vitun koloa piiloon. Joo, mä puukotin sen kerran silleen. Se kyllä kääntyi heti, kun mä se vierestään mun kaveri. Mä juosin sen taakse ja... Kyllä vähän kertaa. No nyt ammu sen, kartaakse. Ei oo kapurkaa, mitä vittu. Hommas. Tää yritti silloin puukottaa Addicted. Joo, ja mä kuolin. Siis nipu. Musta pukunen nipu siinä. Joo, mä ammuin sitä ihan vitusti massille, mut se oli silleen like a give a shit. Spawnaan sinne 3, 2, 1, blip. Bahaha. Oikeesti! Joku vitu homo medikki vaan juoksee mua päin D-pillä. Mä luulin, että tulee niinku tappaa mua, mut se vaan revaivaa niitä sen kavereet. Juoksee mua päin, revaivaa niitä samalla siin. Pane F-epa. Ei siis, ei se niin, jos se olis. Niin. Ei tullu, oh, sori. Ei mitään. Mä lähden taas täältä menee. Haha, joutu crossfireita toi yksi tyyppi. Täällä oli se beaconi siis, mä tuhoisin sen. Oikee! Tää on niin vitun pyllys käyttää tota. Etenkin kun tää on niin vitun hidas, siinä ei oo mitään niinku varmasti, se kuolee oikeesti. Kun äskenkin oli 2 shottia ihan siis 3 metrin etäisyydellä. Niin täydellistä keskivartaloa. Nähtää. Mut silti se on vaan silleen like a give a shit. Just se vaan pitää yhtäkkiä liivin pohjassa, kaikki sen panokset osuu täydellisesti. Vittu. Puolen homo. Joo joo, mä näin sut. Vittu! Tää on sitä vitu Run. Saatana se vaan... Niin, no se Run. Se juoksee ja pitää liivin siinä pohjassa. Ei se vittu tähtää. Yes, good. T4 sunset. No se got a T4 in place now. Juoksen tänne. Joo mäkin menisin, että mä voisin puukuttaa sen vitu homo. Tossa varmaan. Vittuu. Joku lagittaa siinä. Hello. Please! The pizza appes sen näköjä vai? Joo. Okei. Ainakin se kuoli. No sentään joo. Vittu, mut mä en tiedä miten paljon täällä on porukkaa, me ei voi tehdä oikein mitään. I need help over here! Voi vittu mä sain. Perkele, mä tapastan läpi! Pää! Vitsi läppäsi. Ei vittu, noit on taas. Ja ne pystyy ampumaan seinien läpi ja kaikkea vastaan. Mä tapoin 2 sieltä. Mun RPG on mun jalkojen välistä. Oh, blitz! Kui vitu mun pitää vielä saada noit massitappoja. Tamta takaa oma! Siis miten? No te olitte heti, hienoa. Vittu kun tää ei päivitä tätä ennen kuin saatana. Joku pitstappas mua raivaa sitten kun mä puukot sinne kaverin. Joo. Just se. Ja se hyppää seilutettiin väittömästi. Joku vaan hyppää siellä elittää kaikki niiltä. Joo. Siis kun nää omat, nää on ihan niinku jossain muualta ois taistelmas kaikki. Niillä on 400 tikettiä ihan tosissaan niinku. Sitä mä itekin.
mäkin sain just yhden, kun tää loppui. Just kaato. Din, din, din. Oh my god. Din, din, din. Misu on ihan din, din. Mä täytyy ottaa toi hälytys, mä muistan. 13. Ai vittu, on kohta jo. Ai mä jotain. Tuliko se kokonaan? Please. Melee medaljas. Tuliko jo 2 puukkotappoa tossa? 15-5. Jes, nyt on kaikki. Nyt pitäis vaan F2 tonnisää spämmiä miljoonas vuotta, et sais noin vitu tapot. Kuulostaa kiva. Tai sit mä voisin heittää Claymorea joka puolelle. Huh? Joo. Ja sitten miinoja. Miinat toi jes. Voi Misu, se iso karvapallo. Iso karvapallo. Akkulaaden. Ei pelaa enää peliä BF3.